Morjes. Eli nyt ajattelin kuvata kysymyksiin vastausvideon. Ja olen ottanut 12 kysymystä tähän videoon, joihin ajattelin vastata mahdollisimman parhaalla tavalla. Mutta aloitetaan. Ensimmäinen kysymys. Mitä pidät sänkysi alla? Mä tykkään pitää vähän kaikenlaista varaa mun sängyn alla. Enkä uskalla nytkään katsoa, koska tiedän, että siellä on paljon tavaraa nyt tällä hetkellä. Toka kysymys. Uskotko rakkauteen ensisilmäyksellä? En usko. Kolmas kysymys. Mikä oli huonoin ateria, jonka olet syönyt? Vastan ateria Hesburgerissa. Neljäs kysymys. Mitä tykkäät katsoa mieluiten televisiosta? Mä tykkään katsoa vähän kaikenlaista, että kaikki menee. Viides kysymys. Minkä nimen antaisit seuraavalle ensimmäiselle lemmikillesi? En tiedä, enkä aio hommata seuraavaksi lemmikkiä. Kuudes kysymys. Mikä on kaikkein kaunein kaupunki, jossa olet käynyt? Turkki, Aladdin. Kaunis paikka. Seitsemäs kysymys. Mikä on suosikkiravintolasi? Missä se on? Helsingissä on monia hyviä ravintoloita, joissa on käynyt syömässä. Ja tykkään niiden ruuasta. Ihan hyvää. Kannattaa käydä katsoa sen jälkeen. Kahdeksas kysymys. Mikä saa sinut tuntemaan itsesi ylpeäksi itsestäsi? Tunnen itseäni ylpeäksi silloin, jos olen hoitanut jonkun homman erittäin hyvin. Yhdeksäs kysymys. Oletko koskaan ostanut mitään verkoston kautta? Puhelimen ja suojakuoria olen hommannut verkoston kautta. Kyllä. Kymmenes kysymys. Mikä on paras ominaisuutesi? Ystävällisyys. 11. kysymys. Mikä on kaunein auto? Tykkään urheiluautoista. Ne on kauniita. Mikä kysymys? Jos voisit tavata kuuluisen henkilön, kenet haluaisit tavata? En tiedä, koska maailmassa on niin monia kuuluisia tyyppejä, joten I don't know. Mutta tässä oli tämänkertaiset kysymykset. Jos tykkäsit videosta, jätä tykkäys tonne alas. Muista tilata meikäläisen kanava. Minä olin Altsu ja me näemme seuraavassa videossa. Se on siihen asti. Moi!